sitten tanssit, vanhemmat läksivät pois, kun pottit koko nuoremmat tanssit, kuinka kauan huvitti. Ja silloin välistä olit aamuisin 4 aikaankin tulit pois vai. Kerkesit kirkkoon. Kun tulit sieltä, ne sitten lähtemään kirkkoon. Siinä on muuta. Ai, kyllä se muuttuu. No nyt saat kun istuu kotona kuunnella radiosta kirkon ja vanhatkin kuuluvat. Maailma meni eteenpäin. Millä viisiin helluntaita sitten vietettiin? Oliko siinä mitään erikoista? No ei, siinä ei ole erikoista mitään. Juhannuksen vielä tuotiin koivuloja rappusiettiin, koivutettiin pihaan ja se oli juhannusta. Helluntai se oli tavallinen pyhä, käytiin kirkossa ja ennen vanha sanottiin 4 pyhiksi, pidettiin 4 päivää, mutta ei niitä nyt enää 2 kun pitää. No jouluhan se taas oli juhlista jaloin. Sitä joulupuuta tehtiin ja joululahjoja silloin nyt ei paljon vielä, mutta jonkun verran oli jotain joululahjoja. Ja joulukirkko, sehän se oli kaikista mukava, kun pääsit lähtemään kirkkoon. Ja sitten se tahvanaja. Sitten ei joulupäivä mennyt, mutta sitten tahvana-aamun ne piti jo pimeällä, kuka ensimmäiseksi pääsee. Joka talossa oli viinapullo vähän, no se oli tahvana. No kuka menne, silloinhan se sai tahvanaa. Sitten kun kiertelit, kun loppui tahvanat, kysyit, että vieläkö tahvana on kotonne. Ei, jos se meni tuvan tuoksi, ei sitä enää ole, jos se meni kun loppupullo. Ei sitä ennen juoputettu, täytiä sitä voitettiin se ryppy ja taas lähdettiin ja hyvä oli siitäkin. Joka ukolla oli pöydän päästä pullo, mutta ei ne humalassa olleet konsa. Se oli ihan melkein aina, kun tuli tarvis, se oli kipiä sairauttunut, sieltä otettiin. Eikö viinassa ei silloin mitään silloin, että mistä kun ne viinakauppa oli ihan vuodista, että viina. Se on sen enempää kielletty. Nyt olisi tahvana ajama. Sitten koko, mitä oli preettereillinen ja ajettiin tahvana talosta. Se oli mukava. No pääsiäisjuhlaa sitten liekuttiin. Niin siellä tehtiin nuorista liekkuu Kujamaalla ja tehtiinpä tuppaakin, kello oli, no olihan nyt silloin orellista tuvaskin ne kulkijasta. Niin liekuttiin, jotta joulun jäi vielä ne joululeikit haastamatta. Tahonapäivänä ja sitten melkein se viikkokin, kun tehtiin, kun paistia syötiin. Aika ihmiskin ja kaikki oli yhdellä poikki, sijoittiin silmät kiinni tuppaa Jakul istumaan ja olkilosta punottiin sellainen pätkä, metrin pitkä pätkä. Oikein sorjasta, se tuli niin sorja kuin punnu ja sitten se kiinni. Sitten aina kuka näppäsi silloin, kun se aina, jos sattui käymään, silloin joutui itse paistiksi. Sitä tehtiin ja kuinka kauan saatiin pidetyksi vai yhtä paistia, se oli mukava. Sitten pistettiin suutari. No silloin pidettiin olet lattialle, sitten tehtiin suutari, sitten tavallaan suutari pistämä. Toinen käy selin ja se käy etupuolelle, mikä varjeli sitä suutaria. Toinen sieltä päin vaan sellainen pitkä keppi pantiin ja toinen vaan täältä olottaa, että pistää suutarin ja aika nauratti sen kanssa. Että kauan aikaa joskus sai, että ei saaneet ensikään nurin suutari, kun se on se akkilo ja se aina 2 puolen, jotta ei ole vaan suutarikoitu. No, niitä on sellaisia, missä aika meni. Niitähän ei täällä nyt, kun me haastettiin niistä, ei täällä tiedä niistä mitään, eikä pääsiäisen liekkuja. Meillä on tehneet liekun täällä, lapset liekkuita käyvät ja naapuritkin. Nyt on käynyt tekemään, täällä on toisissa taloissa jo liekkuja. Nyt liekkuut heidät kotonaan. Män kesän, tai nyt pääsiäisen, viime pääsiäisinkään, ei ole kuin lapsia oli täällä. Ensimmäisenä vuosina, kun tultiin, ne oli ne nuoret, että liekut ihan täynnä. Tuossa Puimalassa liekuttiin. Nyt saivat sen opin, mukavahan se oli. Nuoret liekkuut.
Oliko vielä mitään nuoria huvituksia? No kyllä niitä voisi jonkun verran, kun sattuisi taas mieleen. Tämä on paljonkin, mutta näet, kun et muista peräjälkeen. Taas keväällä, kun lähdettiin lehmätulossa, ne paimenet kastettiin. Se oli se tapa, jotta ja sitten paimenille keitettiin aina kananmunat evääksi. Ja kun tulivat sieltä kuulee, ne kastettiin ihan märäksi. Sitten yhden kerran, kun ja se olikin ihan aina semmoiset paimenet kastuivat. No, minä olin paimenet kanssa, ensimmäistä päivän käytiin aika ihmistä vielä paimenen kanssa. Ja kun tulen paimenehty meille, nyt minä olin jo sen verran suurempi, että en minä paimenessa käynyt, mutta sitten ensimmäisen päivän käytiin paimenin kanssa. Siellä piti käydä lehmät pussaa. Ja tultiin pois, no sitten oli meillä renki ja tämä kummiin oli kanssa meillä. Totta ei keväällä töitä tekemässä. Ja se sanoi, että no nyt minut kastellaan, että nyt me kastellaan kerran sitä paimenessa. No, se kummi otti minun kespaikasta kiinni ja sitten se renki ne läksi kaivalluttamaan päästä vettä, kun ajetaan päälaistalla. Minä olin niin kuin lammas, ei mitään. Niin kyllä se on teidän päälaistalla. Tuumasin ja niinhän se olikin. Ja kun tullut sen ämpärin kanssa käy nostamaan vielä yllään, niin silloin mitä pohjat kun ruikkasin, niin silloin se sai se tuo ja kaikki sen teidän kosket. Aiko minun sitä otti. Minä mietin, että mitä hänet nyt olisi tehdä sitten mun jolas mieleen. Antaa nyt olla. Minä kun potkaisen jalallaan tai jos se on keellään. Sieltä oli pappat, no hän sanoi, aika hän piti kespaikassakin mitään, hän kun tuli nostaa ämpäriin. Sekin tuli niin liikkeelle sitten minua, että minä olisin keellään ihan hyvästi. Ai, se mutta ja sitten taas, kun tuli Pietarin-miehiä, kun minä olin silloin painettu, muistan niin hyvästi ne. Pietarin-miehet, kun ajoivat hevosin kanssa, niin me kasteltiin ne Pietarin-miehetkin. Minä otettiin, että ai kun ne kirosivat karkiaiset. Nyt on roikkasit hevosta selkeä, antoit. Ai, mitä se hulluus ja nuoruus ei tiedä, se tekee mitä sattuu. Ai, sitten kun vanhemmat torroivat isoa matkalaisia mennä kastelemaan. Eihän melot aika katsoo siinä hytäkäs. Sitten taas yhden naapuri-isänä, kun minä kastelin, he laskit sinä päin. Lehmä tulos ja hän kohenteli porttia ja teki hän tiedä musta mitään siinä. Kun niidikkeen oli naapurin se kujas vaan väliin, poikki kujas. No, hän siinä kujasi ja portti laittoi ja myytiin litrallisen vettä, että pitää lähti Pauksen tahona kastelemaan isäntä, kun heillä oli Jyrin päivä. He ei tiedä, että hiljaa hiivin sieltä tuonne, he ei tiedä, mitään. Minä koko ajan sen litrallisen niskaan, että ai kun minä sain hapraa lähdön. Minä menin, että nyt jos olet omat jalat, nyt ottuko. Eihän se tavannut minua, kyllä nyt tämä lähti. Se sai käsin maailman kohan. No mitä minä huurin silloin oikein hyvä eläisnekkä. Ei siinä se niin. Ai, sitä välistä nuoren tuloa tehdyksi. Toisia hirvitellyksi. Tuossa meillä oli palvelijahan meni pitää aina, kun vähän oli perehtynyt. Sitten me tultiin lypsämästä, silloin olin jo justiin se hullummillaan. Tultiin pois peräkkäisen lypsämästä, minä tulin jäljepäin sen verran. Me olin vähän juoksuun, ne johtui mieleen, että käydä tuohon porstuvan nurkkaan nyt hirvittää. Ne käsiä kyllä se, kun tuli. Tämä oli oma aika ja minä kun koprin kinttupassa syötä, vaikka minä sain huutamaan sen tuohon. Silkeyksiä tehtiin. Ja sitten kun Riiste lähdettiin ahtamaan, käytiin se, taas, on se nyt tässä, se vielä elää, se minun ikäisen, on se vähän vanhempi. No sitten kun tuli uusia leikkilöjä ja tanssuloja, no me kun ahdettiin riihin, sitten me käytiin vasta opettelemaan siinä riihessä tanssimaan, että mennään leikkilöihin, sitten me osattiin. Siinä on vottolko, että tehdään työ, ahdettiin riihin ja sitten tanssitaan vielä. Ja 2 kesän. Ja kelpaisi, ai, kyllähän se on kaikki. No mitä nuoren, kun olet terve ja eihän se mikään paina. Vielä minä haastan yhden minun pahantekolostain, kun
siellä alla 10 silloin oli vielä, muistan hyvästi. Meitä oli siinä naapurin tyttöjä ja täällä oli toisiakin, siinä taisi olla 5-6 kappaletta. Ja me tehtiin leikkitupaa ja sitten kun nähtiin, että naapuritalossa kukki oikein sellaista omenapuuhun, no eikohan me raasattu niitä oksia, kun me olisi otettu 1 ja 2, me otettiin niitä, että niitä oli oikein sellainen kainarollinen. No tietäähän sen, että mikä se oli, kun me, missä lienekin olleet, ei ne nähneet meitä, kun me käytiin ottamassa. No tulee se tietty viikko, me istutettiin sitten kukat kasvamaan, pistettiin maahan. Sitten ne äitiin tuli katsomaan, kutsumaan syömään ja äiti sanoi, herran aika, mistä te olette tuon mesomenan puuksi ottaneet? Minä sanoin, me käytiin tuosta naapurin talosta, seko antoi selkää kureen. Ei toisen kerran enää tehty omenapuuksi. Toisen kerran minä taas menin yhden sipulit pois. Mitä siinä silloin vielä vähän pienempi, se on sitä ennen. Minä sanoin täytyy, että minä toin mitä sipulia, sanoin, että tässä on. No mistä se otit? No tuolta otin setäaunan penkistä. No ei onneksi ne sipulit olleet kuin sen verran, jotta pikkusen alun, että istutti takaisin ja no se antaisi niistäkin selkeä, mutta se naapuri emäntä sanoi, ei se antaa, että ei hän sitä tee, kun hän teki sen ihan järjettyvyydessään tehnyt ne. Sitten säästi selkää se siitä. Ai ihme, sellaisia niitä on. Sitten taas se naapurin poika, kun on se Paukkusen Simo ylioppilas, se käy kouluun. Se kun sitten käy aina kesällä siellä kotona, sen kun talvella koulussa loman, niin se kun meitä voimistulettiin ja heillä oli 3 sisältä ja meitä oli 2 sinne. Ja vielä tuli sieltä Tetenbergkin. Sitten taas kun lähdettiin marjaan, niin sitten tehtiin niin viksuus, että he jakoi jokaisen lohon ja pani merkit aina, että kuka se sitten saa astiaan täyteen ja ei saanut mennä toisella lohon, se tarkkaan piti puheen. Sitten kun me kilvattiin, että kuka se sai, ja jos kelti jäi astiaan vaijaksi, sitten sakissa poimittiin täyteen. Marjo oli ne lähetty. Se Simon käytti meitä marjassa niin kauan kuin siinä likkeellä oli marjoja. No sellaisia tenaa vielä 6, 7 ja 5 vuotta. Se muistuu, se aina mun mielessä. Nyt se kuoli Simon. Tässä oli Otava-asemalla sama pienikkö viimeksi. Se oli ihan likimen naapuri meille. Minkälaisia tanssuloja niitä oli ennen aikaa nuorille? No siellä tanssittiin piirileikkiä, kakunassia, sappu, ne olivat silloin ensimmäiset. Nyt kun minä olen joutunut, nyt muuttunut nämä polkat ja valssit, mitä nytkin. Ja patespaanit ja sotessit ja ne oli ja sitten tumalaa ja kolmia ja laulun kanssa. Minkälaisia ne oli ne ihan ne vanhat? No, miten minä selittäisin, kyllä minä nyt ne lauloivat, ne oli se oma nuottisi, mikä niillä on, ja aina lauloivat virtavaa ja sitten läksit kaikki koko, mitä on leikkiväksi, niin ne olivat kaikki panit parikkaisia ja sitten sinne sai olla koko kanssa, vaikka kuinka paljon. Ennen kuin sai ympäri kierretty ne sitä passaa. Kohta, kiitos. Sitten ne tanssivat kolmia liileen lailleen ja ai ihme, niitähän on ja kakunassia, no nytkin joskus tanhuus, mutta ei se ole ihan sellaista, on siinä vähän. Ja tuosta mikä on sappuun, se on myös yksi kansantanhu aloittaa pyörit ympäri. Paljon sammaa mennä, mutta ei se ihan sitä ole. Ei siellä silloin vielä silloin siihen aikaan ne laulun kanssa kaikki tanssivat, ei siellä ollut soittajia. No oli heillä sitten ne omat, olipa he oppineet toisistaan ne rallit ja virsilaulut taas kun häissä olivat ne olivat ne laulajat, toinen aina keksi sillä aikaa 2 sanaisia lauluja ja tanssiksi.
toinen kun aina sanoo, että liilee lailee, niin se on jo keksi sillä aikaa, jos loppuisi vielä. Ei niitä herjoita loppu, kyllä ne ihan koko tantsuivatkin. Mukavahan se oli. Piirileikki, sitä on tehnyt ihan kuin minä muistan. Nyt täällä ei oikein, en minä nyt muista, ei täältä jo ensikään ollakaan, mutta siellä Iltomissakin vielä välistä niitä piireiksi, kun sanoit soittaja syleksi, että pitää. Soittaja kun alkoi sanoa, kun olivat leikitkin tai mitkä häät, että kun se alkoi soittaa sillä viisiin, että jokainen sanoi, että soita poika, mutta kukaan ei sano, että ryyppää poika. Ja silloin se pitää arvata, että sillä pitää antaa viinaa ja se pitää vie syleksi sitten piiri. Se aina sillä viisiin sillä karmonilla itse laulaa. Sitten tiesit mitä soittaja on, mitä se tarvitsee. Se antaa paremmin. Kyllä niitä voisi olla vielä, kun ei satu kiinni. No minä laitan siitä, kun olin sellainen, olin minä vähän yli 10. Ja meillä on renki ja piika. Ja sitten minun mattiin siellä toisessa tuvassa Palmtytön kanssa. Ja se renki makasi siinä toisella seinällä, minun mattiin toisella seinällä. No se riusteli sitä Kaisua ja käy sen juttu siellä aina. Sitten kun se teki tilana iltaisin, kun Kaisun mä naittaa, niin se aina meni siinä Kaisun kanssa. Se teki tilana aina ensin me eletty katsoa, kengät ristiin ja sitten kepin siihen ja täkin sen kepin päälle niin kuin se asui aikoina siinä. No jo myöhäksi haettiin. No sitten me käytiin katsomaan, että pidettiin, oltiin makkaa mennään, kun läksi, me mentiin rappuun ja hiivittiin niin kauan, kun se meni sen Kaisun naittoon ja pääsi. No eihän mitä sitten, me naurettiin sitten isä, jotta nyt se Ossippa käy siellä Kaisalla. No, äijä sanoi, että hän ottaa kiisen. No niin, hän ottikin. Hän sanoi sille Kaisalle, että siellä suvaitset tätä Ossippaa, sanoi, että työmänkää pappilaan. Vähän viitettä ne sitten että älkää katso, että mitä, jos käy miten ne, ja varoitti sitä. No eihän se mitään. Se piikatyttö vastasi, ei se läpyskä vissiin paranne. En sano niin kuin se sanoi. Otuttiin, että pappilaa vähän viisään. No ei se vissiin parane. No, kun ei parane, ne antaa olla. No sitten ne olivat meillä syksyyn asti ja sitten se palkkaisi sinne toiselle puolelle pitäjää palvelukseen ja meni sinne. Sitten se renki palkkasi siihen myöhässä ja renkiksi siihen meidän kauppatalon ihan meitä. Sitten meillä tuli toinen tyttö, palkattiin taas ja kun tuli laskiaisen aikana, joo, Kaisa kerkki meillä tullut siinä laskiaiseen kylään ja meidän piti lähtikin sitä Ossippaa Pitkävirsuksen Pannition kanssa. Se on meidän se toinen tyttö ja meidän piti lähti siinä myöhässä. No suotiinhan me Ossippa. Me lähdettiin Pitkävirsuksen, että lähdet pois ulos, meillä on asia. No hän läks ulos, no eihän meidän muuta kuin kun saatiin se Ossippa siihen Kaisaan, me sanottiin nyt piekiin, nyt se on tässä. No anna olla aikaa. Kaisa kävi pari-kolme kertaa Pitkävirsun siellä ja etsimme sitä Ossippaa ja saihan se niin kuin saikin. Sitten Ossippa tuli meille sanoi meidän myyjälle, että se kun Pekko, lähdetään nyt sitä Kaisaa Pitkävirsuksi. No äijä sanoi, no eikö mie sanonut, että työmänkää pappilaan vähän vihitettä, ettei huoli tule mitään pahempia seurauksia. No lähdetään nyt. No äijä sanoi, lähdenhän mie. Hevosen varja he läksit Pitkävirsuksi. 2 kilometriä vaan matkaa setään. No äijä meni sinne meni. Pitkävirsuksi oli lauantai-kilta se oli muista ja niin olikin. Ja mennit sinne taloon ja siinä oli monta tyttöä siinä talossa. Sitten vanhin tyttö oli kotona ja no mitäs vielä kuuluu? Äijä sanoi, no eihän meillä mitään terinäistä kuulu, mutta me ollaan etsimässä niitä, että saataisiin lehmän ostoa, mutta me tahottaisiin hiehoja lehmiä ja mitkä tuntuisivat ne lehmät. Ei tahota maholoja, tahottaisiin tuntuvia lehmiä. No se Helena sanoi, tahottaako te minun? Me enää sanoi, ei me sinun tahota, ei et sinä ole tuntuvakka, mutta me tahota hieholehmiä, sinä olet vanhempi, joten ei me tahota siitä. No, eihän sitten mitään alkoi huostaa.
keittivät kohvia, pitkävirsusta, antoivat sormukset morsiamelle ja no onko teillä sellaisia, no sitten se äiti sanoi se morsiamen äiti, että kun onhan meillä sellaisiakin, no kyllä nämä joutavatkin, nämä tuntuvat viedä pois. Ja panivat morsiamen kihloon ja ei ole kauan aikaa, kun pidettiin meille hätkin. Ja ei ole kauan aikaa, kun saatiin häät pidetyksi, ne silloin se oli poikakin valmis. Se olikin niin tiukka. Ja se on nyt ihan tosiaan, sen minä muistan nyt niin hyvästi. Ja sit minä haastan toisen taas samanlaisen kihlaparan jutun, se oli minun ennoin. Vanhaa se oli, mutta sitä minä en nähty, enkä minä ole syntynytkään vielä, mutta meidän haastoit sitä. Että he läksivät Valkjärvelle morsianta kysymään, kun oli tiedossa, että siinä talossa on tyttö. Ja sitten läksi puhemies, siellä sanoi, rökötysmieheksi sanottiin siellä. Se läksi keräälle, no sitten kun tuli tyttö tuppaan, menivät taloon ja kysyivät kuulumista talonväki, ne sanoivat, että no ei meitä mitään kuulu. Tyttö tuli tuppaan, laittoi kohvia pöytään. Se rökötysmies kysyi, no miltä just tyttö näyttää? Se sanoi, lähteä pois koko talosta. No se sanoi se puhemies, että eihän me nyt pois lähdetä, kun tässä on toinenkin tyttö, palvelustyttö. Katsotaanhan nyt, kun se tullut tuppaan iltatöille. No ei aikaa, tyttö tuli tuossa, kun joutui pois ja hän sanoi, no miltä tämä näytän? Hän sanoi, vaikka olisi kulkussa. Ja sen pannittiin kihloon ja toikin aika remmonen saikin vielä, minäkin muistan nyt sitä emäntää. Niin, vaikka olisi kulkussa. Siinä on kaikki. Ja ne suuttui ne talonväet niin kovasti, että laittoivat sen piiankin kesen pois. Ja mitä vasta talon tyttö kelvaa, kun piikat sanottiin. Se näyttää. No se siitä jutusta. No sitten taas sattui, se nyt vähän on näitä yöjalkaisin viisiä perillä, kun yhdessä talossa kun oli piikkuja, 2 piikaa ja renkit makasivat lautas heinän välissä ja sitten ne ei tätä nyt välittää työt siitä pojasta, se olisi tarvinnut mennä niihin tyttöihin kanssa, ne antoivat sille seiväskeppiä. Pojan piru oli niin ilkeä, että siinä kun seinässä kun oli oksan reikäinen lieksää kaivannut pois vaan liehän mitä se pisi aina ne tytöt märäksi. No annahan olla. Tytöt sanoivat toisille, siellä sitten. Toinen sanoi, siellä sitten. No ei te lasken kumpainenkaan, kun te on täkin päällä. Sitten hoksaavat, että se on se pojan piru. Hykäät kavattamaan. Sitten niillä on haukiloja niillä taloissa ja sitten se otti se tyttö hauinpään ja kävi sen hauinpään kanssa huottelemaan, kun se poika, kun kävi siitä laskemaan, silloin se pisti sen hauinpään siihen ja se jäikin siihen hauinpään, toiselta puolelta sekoilukkulla kisimisi, lase pois, ja luulen, että se oli kissa. Ja tytöt panivat sen haun, mutta ei tytöt ollut mahtaneet, ei nauraneet silloin, mutta ja kuinka oli häntä pitänyt senkin. Ai syötä. Ai hyvä ihme. No sitten ne viimeisellä laski pois sen, rastuivat sen haumin pois. Sanoin, pieneksi tulet kusemaan meidän päälle. Ai, se on ihan tos juttu. Ai syötävä kanssa ilkeä. Kyllä ne kehtaavatkin olla. On niitä monta sellaista vitsiä, jotta mikä se on. Niin sitten taas noitiin, kun ennen vanhaa, siellä väen kun muuttivat susiksi. Ja sitten sit ne saivat kiinni niitä toisiaan, ne käyvät etsimässä, 2 miestä oli etsimässä sit niitä sieltä meidän puolta. Ja 2 sutta siellä näkkeet. Ne vaan liikenteelliset kartanoita tuossa kävelit ja ne miehet sitten toisit ne suvet, ne sanoivat, että ei niitä passaa muuttaa ihmiseksi, jos niitä ei jaksa syöttää, ne syövät niin paljon halkia. Ne pitää viedä susin takaisin. Ja sitten he oli työtä pyrkit siihen meidän kyllä yöksi. Ne sanoi oikein mielellään, jos ottaneet tuntemattomia ihmisiä, kun he russi etsivät, että arvasit vissiin, että ne on noiti tai mitä miehiä. No sitten kuitenkin ne sanoi, että ottakaa vaan yöksi, että ei he ole mitään pahan tekijä, eikä he tee kellekään mitään pahaa, sanoi, mutta he vaan saavat syödä ja yökortteri. No sitten se otti yöksi heidät ja antoi heille syödä ja syötti sitten sanoi vielä niin, että eihän ne nyt oikein olisi syömistäkään mitä antaa. Ne sanoivat, että on sinulla syömistä, sinulla on lihaa ja voita ja leipää ja maitoa. Ei meillä muuta huolikkoa sanoi. Että älä sano, että sinulla ei juo ja maksetaan. No sitten heidän käy tekemään mielet, että syötään tuot viinaa.
Ja se sama Unimäessä oli se viinakauppa. Siitä nyt ei se ole yli rajan, siitä talosta paljon yli kilometristä, kun se on niin likkeinen. Hän sanoi, kun siinä oli sitten piikatyttön, että menisikö kuka ottamaan sieltä. Meidän sanoivat sitten, tai ne toiset, että mennään se meidän Kati ottamaan. No hän sanoi, no jos sinä näet, niin minä maksan palkan, sanoi ja annan. Mutta sinun kun antaa sitä viinaa, niin älä ota ensimmäisestä pullosta, älä ota toisesta, mutta kolmannesta sit saat hyvää. Sanoi, että sitten sanoi, että sinulle tahot se käydä havun päälle, että sinä pääset, että sinulla ei ole mitään vaivaa. Se sanoi, ei hän mennä tässä, kun tämä on niin liikkeellä ilmankin. Ja niin teki justi siellä, kun mennä sinun Unimäkkeen, niin ensimmäisestä niin se sanoi, ei hän tahdo parempaa. No toisia sanoi, että onko vielä parempaa, on. No sanoi, siitä sit saat hyvää. Ei, mistä he tiesit kaikki? No kun noitiin oltiin. Ja sitten he veivät, läksit ne aamusilla niitä sussin kanssa pois. Se oli kans ihan, että sitä niin kuin et uskoinen, miettii emme usko, mutta kun justiin haastavat ihmistä. Ja sitten taas siellä, minä haastan, se on minun isäni, se on hänestä justiin siitä, kun he oli siinä Unimäessä samassa, niin he oli siinä käy töissä yövahtiin ja se on siinä likkeellä ja lahtaamassa lehmiä, kun he oli lahtaari ja ei mitään ole tarvitsisi. No sitten kun näitä Suomenmaan ukkoloja, kun ne Venäjällä veivät tavaraa, milloin heillä on mitään ja he siinä yöpyivät aina. No, heillä oli itsellään se eväs. No, ennen vanhaa siellä oli sellainen, että kun ei ollut evästä, ne isännät sanoivat, että eipä tahota toisen kerran, kun tullut no Suomenmaan ukot, ne heitä yöksi enää, kun he ei osta mitään, ei yhtä kopekkoa anna meille muuta kuin makkaavat työn ja omasta värtäjästä ja syövät. Ja niin tekivät. Ne Suomenmaan ukot olivat noitiin, ne noituivat. Ne noituivat, jotta talossa ei kestäisi mikään paikalla ja kaikki olivat sekaisin ja käänteillä ja saunat myrösit ja kaikki ovet olivat auki. Ne saa Rove panit lukkukin, ne olivat kaikki auki, että nyt pääsevät tulemaan kuka tahtoo. Ja kaikki sellaista pahaa tekivät. No sitten se isäntä sanoi me isälle, että Pekku, oot sinä niin hyvä ihminen, että meidät Valkeareveltä ottamaan toisen nojen ja kutsu pyssy, sanoi kun aamulta muuten myi päästä. Kuka oli hänen neuvon sille isäntä. No äijä sanoi, että no tiedä, mitä mennä minä hevosen, eihän se Valkeat niin, että täällä on tästä 35 kilometrin matkaa tai 40. No äijä läksi siellä kun toi sieltä nojen, se kun ampui, ne sitten pesit rauhaa. Ja se on ihan totta kyllä. Ne äijä sanoi, että häntä oikein toisinpäin hiukset nousit pystyyn ja hän katsoi, että mikä tästä nyt oikein tullut. Ja sitten ei minkäänlaista häiriötä, ei menneet sekaisin enää jauhot eikä menneet mitkään. Se teki sitäkin ollut. No tässä äijä, silloin näet oli nuori poikamies vielä taisi ollakin. Tästä on aikaa äijä on nyt olisi 200 vuotta. Hänellä on 86 kun kuoli. Ja hän on syntynyt 50. Nyt on 59. Se 50, kun on silloin näyttäisi ollut 100 vuotta, on tuosta 100. Tästä on näet niin paljon aikaa. Se on näet ne vanhasta, kun kaskuvat, ne käyvät mieleen. Sellaiset kaskut. Ja sitten taas pitää vielä huhaistaa se Valkeareven kasku. Se on Kivenavasta, kun käy panemassa morsiammen kihloja Kivenavan suuresta äikköisestä poika täältä ravusta. Sitten se läksi morsiammen isä, se läksi katsomaan, että millainen morsia se heidän pojan nyt on. Se tuli kerellä sukkondalle. Ja pyrki yösiä ja otti hänen yöksi. Ja eihän se mikä kerellä sukko, mutta taitaa kehnoa vaatteen kuitenkin heitä. Sitten morsia olikin uunin päällä keträämässä värttänällä pellavia. No, morsia sanoi, kun ukko oli tuvassa, että anna ukko lattialta värttänään, niin saat häis olta juokseen. No, hänet sattuu se värttänä puttumaan lattiaan, niin hän ukolta puisti sitä. No ukko kysyi, mihin Riikoon viiä? Suontaat suureen räikkösiin. Persiin viiää, mutta ei minun pojalle. Ukko pisti